David Söderberg heitti viime vuonna vain 5 kertaa, jos karsinat jätetään laskuista pois. Silti hän taisteli Pekingin MM-kisoissa 6. Sijoitus oli paras hänen 2002 alkaneella arvokisakaudella. Nyt pitkän kuntoutuksen jälkeen Söderberg on keskittänyt harjoittelunsa Kuortaneen Olympic Training Centeriin. Alla on jo muutama lajiharjoitus, tähtäimessä menestys Riossa ja Amsterdamin EM-kisoissa. Täällä kaikki toimii, palautuminen ja täällä on hyvä ruoka ja että täällä on löytyy kaikki mitä mä tarviin. Siksi päätin tehdä semmoinen ratkaisu. Eli tarkoittaa sitä, että sä ajelet aika monta kertaa viikossa sitten Vöyriltä tänne? Joo, 2-3 kertaa ja välillä mä oon öitä täälläkin. Että jos mä oon täällä öitä, sitten mä voin käyttää kaikki palvelut, mitä täällä on, palautumiskeskus ja hieronta. Ja se on täydellinen paikka huippu-urheilijoille. Jos sä nyt ajattelet jo kesää, niin mikä on se tavoite, sanotaanko metrimääräisesti, 80 viiva, olisiko ensi kesänä sellainen mukava tavoite? Kyllä se 80. Mä nuorena mä ajattelin aina metrit, että toi pitää heittää. Nyt mä ajattelin näin, että mä pitäis viimeisen vuoden ajattelin näin, että toi pohjanoteeraus tai keskimäärin määrätulos pitäisi saadaan vähän nostettu. Jos mulla on se huonoin päivän tulos nostettu siihen 7-6 päällä, ja se on ihan se huonoin päivän tulos, niin sitten on aika mennä aika hyvällä itsevarmuus tonne Rioon, että jos on normipäivä ja sitten 7-8 päällä ja hyvä päivä, se voi kyllä olla 80-kin. Ja sellaisilla tuloksilla niin ollaan moukarissa aika korkealla. Kyllä tällä hetkellä taso on semmoinen, että 80 riittää aika pitkällä kyllä.